hyvä viikko oli, päästiin tulokseen taas kiinni, että se on meillä vähän haastavaa ollut, että vaikka ollaan mitenkään pelattu, niin tuloksen tekeminen on ollut haastavaa ja ollaan niin omilla tekemisillä pystytty myös monta peliä kääntämään vastustajalle, niin tärkeää pystyttiin tekemään tulosta ja saamaan se 5 pistettä ja siitä on hyvä jatkaa eteenpäin. Vieras kiertue, 3 peliä 3 päivään ja taas niin hyvää mittaria meille siitä, totta kai sarjakärkiekana vastaan, mutta sen jälkeen myös se meidän 60 minuutin pelaaminen, että saadaan se säilyy, ei 1 eikä 2 peliä, vaan 3 peliä. Ja totta kai se viime viikon tulos, niin toivon, että se näkyy semmoisena tiettynä luovuutena ja ei puriseta maalipaikoissa ja uskalletaan pelata se koko 60 minuuttia, kerrota turhaan jännittelemään, niin sitä odotan tältä viikolta. Tuloksessa pitää edelleen pysyä kiinni, että sarja on tiukka ja ei ole niin varaa ohi viikkoja vetää. No kyllähän se kuuluu ja näkyy ja on hienoa, että kansa viihtyy ja sitä varten tätä hommaa kuitenkin tehdään, että yleisöä käy ja yleisölle sitä hommaa tehdään. Niin hienoa, että väkeä on hallissa. Eipä voi sanoa. Varmasti pystyisi paljon kehittävää tekemään, lukeen kirjaa ja muutakin, mutta aika vähän vähille on jäänyt. Että melkein se on videoiden katselua ja nukkumista sitten. Voisi tuosta vähän koppia ottaa ja ruveta tekemään tai muutakin. Jääkiekko. Kauhean huono katsoa elokuvia tai sarjojakaan oikeastaan. Ei oikein ole mitään semmoista. Jos telkkarissa pitää jotain katsoa, niin kyllä se urheilua yleensä on. Että urheilu. No pikkuhiljaa paranee, että aika hajanaiset viikot oli ja paljon kaiken näköisiä poissaoloja, loukkaantumisia, sairasteluja, mutta nyt on yksiköhän siellä on kipeänä ja muutama on sillä, että on vähän pitempi vielä loukkaantuminen ja paluu ja alanne katsotaan, että saadaanko mies vielä jälkeen. No, hyvää kuuluu. Että on kyllä kiva olla Rovaniemellä ja kaikki on ottanut hyvin vastaan, niin mikäs se mukavempaa. No, Rovaniemi on vaikuttanut tosi hyvältä, että on ollut kyllä kiva olla täällä ja hallissa on ollut mökää ja fanit on ollut hulluja, niin on tykännyt. No, sanotaanko näin, että parempaan päin, että eka peli oli vähän vaikeata ja siihen rytmiin tottumista, mutta nyt on alkanut luistaa. Kyllä, koko ajan parempaan päin. No, pelaa vaan omaa hyvää peliä ja auttaa tietenkin joukkuetta voittamaan. Ja jos vaikka pari tehoa itsekin tekisi, niin se olisi ihan hyvä. No, mikäs tän nimi nyt on? Kyllä mä tällä lähtisin. On aika komea sisältö ja varmaan kulkee hyvin tuo tielläkin. No, pidetään lippu korkealla. Ihan tosi hyvä meno on ollut hallissa ja olette ollut aika hullujakin, niin pidetään se yllä ja se tuo aina meille joukkueelle virtaa ja me pyritään olettaa parasta aina joka matsissa kentälle, niin nää on hallilla.